5, 4, 3, 2, 1. So foolish. Jep. Kää tuo punaislaulu. Better than your companions. Alpha Penis. Auttaa sun. Tulkaa stackiin nytkin. Pyrissä oli viit. Your arrogance feeds me. Alpha Vanki. Free yourself of arrogance! Beast. Lomat kuulta ne karahdista. 5, 4, 3, 2, 1. Self. Beware to your pride. Free yourself of arrogance! Gifted. Reflected column. Beware arrogance, criminals of arrogance. Paljon Svente, vihreän vieressä. Santa. Prisoni 5. Your arrogance feeds me humble. Come on, Prisoni, hei! Isoari. Isoari spawn. Otan ekan. Euro Auramasteri tullaan tähän. Nyt. No king or war chief. Self refleksi 3. Takana on ihan vitusti riftejä kun asu takana. Alpha Banish jossain bossin lähellä. Vihreä lähellä Banish. Resonic Beast. Your arrogance feeds me. Tuka stackinkin. Euro aura top. Is. Ei ku viiksa aura. Otin. Viiksa aura sä. Gifti stack. Tässä palautuu toinen lahja. Panis. Tonto. Kirve lähellä. Prisoni 5. Your arrogance feeds me. Gift. Isoari.
Isoari. Otan ekan. Omat kuudaan seuraavan. Kattokaa ne lähtäkö tuossa. Nuo... No kattokaa lähtäkö omat seiret. Vihreät nuolet, vihreät nuolet. Kuolin, en voi ottaa enää lätäkkä. Jano, se ei tehny tää domaakin. Onks... Tää on tapa. Kun sä kuolet, niin se tuu. Onks ressi? On, on ressi. Reflex nyt 5. Tulee ihan kohta. Nyt unleashed. Lusti, lusti. Rummut. Ei rummut. Meillä on vape. Kunnon lusti. Ja ottakaa silti niitä riffit. Tää on tosi. Reflexionit on seuraavaa pyrkiä. Tuli. Better than your companions. Dispelaat aina. Vai? Tantamo. Prisonit tulee Pride. Huopessa. Kuolee. Your arrogance feeds me. Prison. Nostan itteni. Se on takana souka. Otan tän. Isoari tulla heustas. Isoari. Heti Manahem. Isoari. Tää on tossa. Bossi tekee Svelling Pridein kohta. Euro aura. Joo, euro aura. Käyttäkää me myös personaalisesti. Kattokaa, jos tulee nuolet. Seuraavaks tulee nuolet. Puoleen ennen seuraava. Tauntta. Refleksi. Tai sitten ei. Tulee ihan kohta. Kuka valmistaa refleksiä? Nyt tulee. You are better than your companions. Oh fuck. Helrekkua. Punishment bossin vieressä. Tää on tosi. 3%. Vittu aditsä. Pysykää heng. Ehkä hän mitä vaan pysykää. Prison. Erittäin punishmentti depsien. Sykkei sykkei. Isori. 10 miljoonaa. Mä burstan. No niin, tankit hoitakaa. Te pitäis tähän 20 sekuntia. Tankit hoitaa. Te ovat sikkiä. Svelling Pride, jättäkää kakseen. Tankit elos vaan. Hanale. Nukee. Solo viiksi. Oli viiksi 3 miljoonaa. 3 miljoonaa kritti. Kyseen. Nyt vittu. Sydämme tykytystä. Viiksi. Vittu, mikä paska pois. Easy game. Ei edes